Moikka! Mä oon Lauri Kuusela Roofin kiinteistön välityksestä. Mä tuun tapaamaan teitä asunnon myynnin ja arvioinnin merkeissä. Tapaamisella olisi tarkoitus käydä myös läpi, kuinka Roof kiinteistön välitys erottuu muista asuntomarkkinoilla ja lisäksi kuinka Roofin myyntikonseptin avulla olemme päässeet erinomaisiin lopputuloksiin. Voit jättää minulle alla olevan linkin kautta viestin siitä, mitä odotat tulevalta tapaamiselta. Voimme käydä niitä sitten yhdessä tarkemmin läpi. Kiitos, kun saa tulla tapaamaan teitä. Nähdään pian.